Joulukuusi on taas sitten saapunut ja tällä kertaa aika kiva, kun ollaan saatu lumetkin maahan. Ja en muista kyllä, minä vuonna olisi ollut täällä eteläisessä Suomessa näin pitkä tällainen pakkasjakso käytännössä ensilumien jälkeen. Ja on kyllä ollut hieno nähdä, että jotenkin taas tämä talvi tuo sellaista ihan erilaista rauhallisuutta tänne luontoon. Täällä on todella hiljasta ja täällä on jotenkin tosi hieno ja raikas kyllä käppäillä. Ja tällä kertaa ollaan lähdetty riippumatolla reissuun ja underkiltti saadaan oikein kunnolliseen testiin. Mä olin itse asiassa viime viikolla, mä kävin nukkumassa viikonloppuna yhden pakkasyönä, mutta ei ollut kuin ehkä joku 2-3 astetta pakkasta, niin oli kyllä ihan älyttömän hyvä ainakin siinä nukkuu. Ja nyt sitten ensi yöksi on luvannut miltei jotain vajaa 10 astetta pakkasta. Että se on ehkä jo sellainen hyvä indikaattori, että miten se underkiltti toimii. Että siinä pitäisi olla joku -12 suurin piirtein se limitti, niin saa nähdä, tuleeko kylmä. Ja luonnollisesti rupesin liian myöhään etsiä aluskerrastoa, niin nyt vedetään taas sitten ilman pitkiä veijoja, niin varmaan aika miellyttävää kyllä aamulla nousta sieltä riipparista ylös ja heittää noin puoliksi kohmeiset housut jalkaan, mutta katsotaan, jos jaksaisi heittää aamutuimaana johonkin makupussiin hetkeksi aikaa, tai sitten vaan täytyy purra hammasta yhteen ja koittaa vaan sitten kestää sekin. Ja nyt mä löysin aika älyttömän hyvän tällaisen paikan riippumatolle, ainakin mä luulen, että on hyvä paikka. Viritelläänhän riippumatto tähän ja sen jälkeen saadaan vähän koittaa puutöitä tehdä ja ehtooksi olisi tarjolla sitten vähän hampurilaisia ja se on aina mettäruoka ja ihan aatelia. Ja tervetuloa taas reissuun messiin ja katsotaan miten tällä kertaa käy. Ja niin kuin aiemmillakin kerroilla, niin täytyy ainakin toivoa, että hyvin.
tulet saatu tehtyä ja muutenkin jotenkin sellainen superhyvä fiilis kyllä tällä hetkellä. Jotenkin odottanut ihan hirvittävän paljon taas tätä talvea. Ja mähän itse tosiaan retkeille hirmu vähän kesäisin ja oikeastaan se meikäläisen retkikausi ulottuu tosta syksystä tonne sitten loppukevääseen aika reippaasti. Ja jotenkin tällaista talven rauhallisuutta on odottanut hirvittävän paljon. Ainoa nyt ongelma on tietysti se, että tulee pimeä ihan älyttömän nopeasti. Että täällä on kello nyt on 4. Ja jos tässä nyt koittaisi sinnitellä johonkin 9 saakka, niin tässä on kyllä monta pitkää tuntia saa viettää tuossa notski äärellä ja ihailla tätä kaikkea. Ja mä katsoin, että ainakin säätiedotuksen mukaan niin pitäisi tiputtaa johonkin vajaa 10 asteeseen pakkasta ja pitäisi vielä taivaskin aueta tosta. Eli käytännössä sitten olisi mahdollisuus vähän nähdä tähtiäkin ja se on aina meikäläisellä semmonen ehkä kovin juttu. Ja tuli hankittua tollanen Fiskarsin, tollanen vähän niinku retkisaha kautta oksasaha. Mä oon aina ehkä pitänyt niitä silleen ehkä vähän leluina. Jotenkin mitä sit kanootilla on mennyt, niin mulla on yleensä ihan kunnon kaarisaha messissä. Ja nyt sit tosiaan tuli tollanen hankittua ja toi on vielä sitä isompi niistä kahdesta ja näyttääkin toimiva ihan älyttömän hyvin. Ja itse asiassa ideana olikin ostaa just näille talven pimeille tunneille tollanen, että voisit jotain askaraa taas iltatuimaa ja ei sitten tarvit potkia niitä aina. Jotenkin sellaista pientä aktiviteettia, kun puulo on kuitenkin tapana lämmittää 2 kertaa, että sen kun sen tekee ja sen kun sen polttaa, niin varsinkin tämmöisillä kylmillä illoilla, niin on kyllä aika jees juttu. Ja tosiaan burgerit tuossa messissä. Päästään seuraavaksi niitten laittoon ja kyllä mä odotan kyllä aika innolla tätä tulevaa talvea. Ja kiva kun saatu lunta, niin täällä on nyt huomaa, että vaikka kello on 4 ja periaatteessa aurinko laski puoli tuntia sitten, niin tässä näkee ihan kivasti vielä. Ja nyt ei muuta kuin burgereitten laittoa ja alkaa vähän nälkä jo olemaan. Yllättävänkin hyvin tuntuu olevan kyllä höökiä tässä. Mä ajattelin, että ei ne varmaan lämpää koskaan, mutta kyllä ne vaan hitto vielä lämpää. Kelpaa kyllä. Burgerit on aika jees ja rupee huomaamaan, että tää rupee selkeästi viilenemään. Ai että. Tää on kyllä aika viikonlopun viettoa. Kelpaa.
Mä tos hetken aikaa pötköttelin purilaisten päätteeksi tossa riippumaa tossa ja nyt oli pakko oikeesti tulla jo vähän tähän lähemmäs. Jotenkin selkeästi rupee kyllä ihan oikeesti kylmenemään ja mä veikkaan, että ei ne säätiedotukset ihan hirvittävän paljon valehtele. Et kyllä se voi varmaan sinne jonnekin 5-10 välillä tippuu sit toi pakkanen. Mä veikkaan, että täällä on ehkä tällä hetkellä joku 5 varmaan. Ja kai se yötä myötä sit vähän vielä tippuu muutama asteen. Ja odotan kyllä ihan hirvittävän kovin, että miten toi underkiltti toimii, kun se väittää, että se pitäisi johonkin ehkä 12 saakka olla sellainen komfortti, mut en tiedä. Mä oon aina ehkä luottanut itse enemmän noitten sitten naisten lukemiin, että jotenkin niissä on ehkä vähän realistisemmat, että ei tarvi olla mikään ihan supermies, että selvii sitten. Ja kyllä tässä yksi mikä on tosi jännä, niin tälleen talvisin, kun tää ilta on niin älyttömän pitkä, niin jotenkin tuntuu, että kyllä sitä vaan niin sellaisessa hektisessä maailmassa eletään, että ei oikein osaa tietyllä tavalla rauhoittua. Ja nyt tällaiset pitkät illat tietyllä tavalla niin kuin pakottaa rauhoittumaan. Ja tässä on taas hetken aikaa tällaista opiskelua. Mutta kyllä tässä kelpaa ihan olla. Ja huomaa, että tossakin mulla oli yksi juoma mukana, niin kyllä se vaan aika pirun kylmäksi oli mennyt. Et ei se enää ihan hirvittävän miellyttävää ole näin kylmällä kelillä juoda sit vielä oikeasti tosi kylmää juomaa. Mutta ehkä säästetään aamuun sitten noi teenkeittelyt, kun ei viitti ihan hirvittävästi enää näin pimeässä lähteä tonne sitten haahuilee ja hakkaa tuohon jäähän reikiin ja yrittää saada sitä kautta vettä. Ja ei tässä nyt niin paljon ole luntakaan ympärillä, että viitteessä sitä rupea sulattaa, mutta en tiedä. Tänä illalla olisi sit oikeastaan enää jäljellä vähän underkiltin virittelyä ja sit pistetään kimpsut ja kampsut kasaan ja sit vakuupussi esiin ja mä sen tietenkin otan sit vasta ihan viimeiseksi ja täällä vähän yrittää lunta sataa. Tuo on jotenkin tosi siistiä, tämmönen huikean rauhallinen fiilis ja ei muuta kuin yötä kohden ja katsotaan mitä se tuo tullessaan ja mä taas vielä hetken aikaa istuskele tulilla ja naatiskele elämästä ja me katsellaan sit taas huomenna uusi silmin meininkiin ja kiva päästä heittämään sit jäiset housut tuohon suoraan ihoa vasten. Niin ai että, tulee varmaan riemun kiljahduksia aamulla, mutta ne suotakoon meikäläiselle. Ja ei muuta kuin hyvää yötä ja meikäläisellä tähän vielä vähän tämmöstä pientä illaistujaista. Hyvää huomenta. Olikin aika kireä pakkanen viime yönä. Kyllä se varmaan siellä lähemmäs 10 on ollut. Mä huomasin selkeästi, että kaikki tarpin narut ja tarpin katto ja rinkan toi ylälippa ja muutenkin tää koko luonto, niin niissä selkeästi näkyy sellaisia merkkejä, että on kyllä vähän kireempi pakkanen ollut. Ja aamulla kun hyppäsin tosta makuupussista ylös ja sai sitten vetää ensimmäisen kerran keuhkot oikein kunnolla nenän kautta sitten ilmaa täyteen, niin hitto, että se tuntuu kyllä semmoiselta kivan pistävältä, mitä yleensä tollanen kohtuu kova pakkanen tekee. Ja tää on muutenkin ollut hienon näköinen, kun toi jää on selkeästi, jään kansi vähän vahvistunut ja se on jäätynyt selkeästi lisää tosta. Ja
yöllä heräsinkin muutamaan otteeseen, kun joku varmaan tietää, kun järvi aina silloin tällöin ja merikin, kun se jäänkansi vahvistuu, niin se pitää semmoista omaa pientä pauket ja sellaista ulinaa. Ja sellaisia vähän rupesi tulee jo. Ja sit mä oikeastaan yksinäni tuolla riippumaan tuossa hymyilin ja kattelin tähtiä ja oli ihan älyttömän hieno yö. Ja oi että, tuli kyllä aika reippaanpuolisesti nukuttukin, vaikka siinä muutaman kerran yöaikaa heräsinkin ja valvoin varmaan jonkun tunnin verran ja ihmettelin vaan ympäröivää maailmaa. Mutta on tosiaan, kun pimeätä aikaa on niin iso osa aika vuorokaudesta, niin se väkisinkin, jos menee joskus 8 korvilla nukkumaan ja pitää aamu 8 saakka nukkuu, niin ei se ihan silleen vaan onnistu. Kai se joltain onnistuu, mutta meitsiltä ei ainakaan. Ja seuraavaksi hilvastaa aamiaisen laittoon ja siellä olisi taas vähän puuroa ja pistetään sellaiset tulille ja vähän teetä siihen kylkeen, niin saadaan vähän lämmintä juomaa koneeseen, niin luulisi lähtevän päivän aika hyvin käyntiin. Mä oon tässä oikeastaan muutamina viimeisinä viikkoina hirvittävästi miettinyt, että josko sitä koittaisi tehdä jonkun semmoisen melko säännöllisen setin, mikä olisi yleensä mukana. Ja nyt sitten tosiaan, kun mä oon vähän hurahtanut uudestaan tähän riippumattohommaan ja on tosi miellyttävää nukkua ton kanssa, kun toi oli tosiaan vähän isompi mitä se mun aikaisempi. Ja sen kanssakin on ihan niin hyvä nukkua, mutta tuolla on nyt siis niin tosi paljon parempi nukkua vielä. Ja nyt sitten varsinkin tälleen talvella, kun ei tarvitse mitään hyttysverkkoja vetää kiinni, niin antaa olla auki vaan. Ja ne on jotenkin superletkeet. Niin. Sitten jotenkin miettinyt, että aina tietenkin tämmönen makuualusta on huikea hyvä härveli luonnollisesti. Niin kuin aina kesän ulkopuolella. Tässä on aika paljon miellyttävämpi lekotella ja ihmetellä. Ja jotenkin sitten myöskin kaivannut ehkä semmoista, että jos tulee siellä mettässä semmoinen tilanne, että ei viittikään sitä riippumattoa pistää pystyyn, niin olisi jotain muuta sitten. Ja noissa on kuitenkin se timanttitarppi, niin mulla on tällä kertaa mukana mun vanha uskollinen Hillebergin tarppi. Tää on tää 10 XP, eli tää on niinku se selkeästi pienempi, tää taitaa olla joku 3 metriä kertaa 3,5 metriä. Ja käytännössä sitten, jos tulee oikeasti huono keli, niin tän voisi tarvittaisi vetää vaikka tuohon riippumaton päälle, kun tää on tollanen suorakaiteen mallinen. Ja sitten jos on tämmönen, että tietää, että tulee kireitä pakkasia, ei ole ihan varma, tuleeko sieltä taivaalta jotain, niin sit voi ton timantin mallisen kanssa mennä. Ja on kyllä osoittautunut ihan hyväksi setiksi. Mä olin viime viikonloppunakin tosiaan nukkumassa mettäsyötä ja sit se on tosi mukava, kun on semmonen backup, että jos löytää jonkun ihan älyttömän hienon spotin vaikka jostain järvenrannasta, voi vaan lyödä siihen tarpia. Tän makualustan kanssa mun on ihan hyvä nukkua. Ja nyt täytyy sit seuraavaksi odotella, että jos hän jaksaisi tosta kiahua ja tehdäänkin vähän väärinpäin, kun nyt on jotenkin vähän semmonen, että tekee teetä mieli vähän reippaammin, niin voi olla, että mä kaadankin puurot meikäläisen mukiin ja vedän tosta sitten teet ja saa vähän vettä konsoliin, niin jaksaa painaa taas täällä kylmyydessä. Aika jees kyllä.
alkaisi puuro olemaan valmis. Kattokaa miten upea lusika mä väänsin, koska luonnollisesti mä unohdin lusikahimaa. Mä veikkaan, että mä oon unohtanut varmaan 100 kertaa lusikahimaa. Kaikki muut mä muistan. Ihan pikku tilpehöörit, lusikka ei koskaan. Mutta onneksi oli leukumessissä ja sai tämmösen väännetty, niin kelpaa syödä. Toivottavasti ei tule hirvittävästi tikkui suuhun, mutta ja toimii. Ai että. Puuro on kyllä aika killeri aamiainen. Aikamoinen aamu. Huikea hienoa, että on päässyt heräämään nyt tämmöiseen oikeasti kovaan pakkaseen täällä luonnossa ja sormetkin silleen sopivasti vähän nipistelee, niin se on aina hyvä fiilis ja täytyy kaivaa hanskat ihan näillä näppäimillä esiin. Ja mulla on tosiaan yksi asia, mikä mua vähän häiritsee välillä, jotenkin tuntuu, että näissä retkirytkyissä niin aina ne pakkauspussit väännetään niin kuin just niin pieneksi, että ne saadaan sieltä tehtaalla sinne pakkauspussiin sisään ja seuraavaksi sitä saa sitten niinku vääntää hampaat irves. Ja mulla on jotenkin, varsinkin sit kun tulee kovat pakkaset, niin tuntuu, että mulla ei ole ainakaan hirvittävästi mielenkiintoa itsellä tunkea tavallaan niitä ihan piukkaan tonne. Et nyttenkin mä aloitin riippumaton ja heitin riipparin pelkästään siihen riipparin pussiin. Mä en laita tarppia sinne ollenkaan, vaikka se kuuluisi olla siellä. Mä vaan taittelen sen tarpin sit tohon rinkan ylimmäksi ja hän saa siellä olla sit kotiin saakka. Ja voi muutenkin olla, että tänään täytyy kiertää vähän pitemmän kaavan kautta, kun täällä on niin käsittämättömän upea tää aamu. Jotenkin tuntuu, että ihan kun täällä ei olisi niinku mitään muuta elämää, ihan täysin hiljasta. Yhden joutsen mä näin tässä aamulla, se haahuili tossa jäällä ja lähti siitä sitten lentoa ja jotain hän kovin siinä kutsus, mutta ei ketään vastannut. Ja toivottavasti hän nyt jonkun friendin tuolta sit löytää. Ja joo, ei muuta kuin heitetään kimpsut ja kampsut kasaan ja jatketaan sunnuntai-päivää sit seuraavanlaisiin seikkailuihin. Ja mä en tiedä, olisiko sitä tänään ansainnut hakea vähän jotain roskaruokaa. En tiedä, se selvii tossa kotimatkalla sitten, jos sittenkin koittaisi ottaa itseään niskasta kiinni ja syödään jotain terveellistä. Mä vähän pahoin pelkään, että näin ei todellakaan tapahtuu. Ei se haittaa. Tämmöisen pakkasyön jälkeen saa kyllä vähän naatiskella elämästä. Ja ei muuta kuin töppöstä toiseen eteen ja kohti seuraavia seikkailuja. Katsotaan taas, mitä seuraavaksi keksitään. Ja oli kyllä tosi kiva, kun olit taas mukana reissulla. Ja koitetaan nähdä taas seuraavalla kerralla ja saada taas tälle ihmistä aikoihin väännetty näitä videoita. Ja ei muuta kuin hauskaa alkavaa talvea nyt kaikille sinne